Ootko sä koskaan saanut sakkoja? Ei hätää, nämä kolme seuraavaa tyyppiäkin on. Englantilainen pariskunta sai 400 punnan sakot ja 12 kuukautta yhdyskuntapalvelua sen jälkeen, kun naapurit oli ilmeisesti aika toistuvasti ilmoittaneet siitä, että meidän seksielämästään kantautuu liian kovia ääniä. Englantilainen mies puolestaan sai 75 punnan sakot ja kuuden kuukauden porttikielon hautausmaalle, kun hän heilutti käsiään ja päästeli huhuääniä kesken hautajaisten. Yhdysvaltalainen mies sai sitten 1200 dollarin sakot ja puolen vuoden ehdollisen vankeusrangaistuksen, kun hän ajoi päin parkissa olutta autoa nojatuolin ja ruohonleikkurin yhdistelmällä. Mä en ole itse saanut kuin pari ylinopeussakkoa.